No kato nyt, kelpas toi ruotsalainen. Selvi, mistä sä oot jemmannut sun kaikki pallot? Kato, mokka! Johan täältä tulee täältä. Kyllä minullakin on siellä niin. Petro! Oi. Petro! Mauri! Sinä sikkiäinen. No, mä sitten. No niin, Maurille heittävät ihan muualle. Petro vihakee. Mun soppista ei tätä kiinni. Nyt lenski 2, niin nyt tulee kriisi, että kumpi otettiin. Joo. Pedro! Ja Mauri vei. No Mauri vei. Ja moppa menee toinen lelu suussa, niin pitää painaa silti tonne. Ja jääkö se tonne sit sen toisen. Nyt Timska on niin nälkä. Törvelö. Se älykkyy siellä törvelön alla. Timska! Ensi jo. Se on kyllä vähän hitaalla käy toi Timska. No, moppa. Mauri! Mauri! No hyppii häntä. Hyvä. Mokka on joskus niin vetänyt niinku takaperin vauhtia, kun se on hyvä niin on tullut perään. Kato, Mokka! Kato. Ruokailuunsa sit käydä komentaa sen pois sieltä omalta kotilta. Se on kun äitinsä tullut tuo koira. Nyt ei kukaan enää heitä. Haha! Kato, Pedro! Mukava auto. Sillä Mä en tiedä, Amandan kanssa siellä vissiin reissattiin. Sä olit mummohassa, niin mä olin ilmastointi viimeisilläkin raskaana vedetään tuossa Ira ja Kasperi takapenkillä. Täällä on kylmää! 25 raatia ulkona lämmintä. Ja toinen on viimeisillään raskaana ja vähän ikkuna auki, että olo helpottaa, niin kakarat takapenkille. Täällä on kylmää! Kävelekää! Mene kokemaan. Voi ei, voi ei, voi ei. Heilyttää vähän saparoa. Tästä. Hei, nyt sitä kahvia. Niin.